Rauhaa kaikille teille, ystävät. Rauhaa. Ollaan rukouksen hengessä ja pyydetään, että Herra jotakin antaisi tästä Jumalan sanasta meille ravinnoksi. Me tarvitsemme matkaa evästä täällä, vielä on matkaa jäljellä. Me ei tiedä, koska se sitten päättyy, niin kuin täällä veljemme alussa sanoi, että se voi tapahtua niin kuin jollekin silmän räpäyksessä ihan yhtäkkiä. Kutsutaan pois täältä elämästä. Ihminen elää ihan täysillä kiinni tässä maailmassa ja kokoo kaikkea ja tuntee olevansa turvassa, kun on kaikkia tavaraa ja jopa pankkitili iso. Ei kaikilla, mutta joillakin. Se on tämmöinen väärä niin kuin luottamus. Ja itse toiset luottaa itteensä, kykyihinsä ja kaikkeen tähän nautintoihin. Tämä on sitten suuri eksytys. Jos mikään, niin tämän maailman lihalliset nautinnot, sitä ei moni vaan huomaakaan, miten ne valtaa ihmisen elämän ja vaikuttaa kaikki niin kuin vaikuttimet ihmisestä, mitä se tekee. Ja sitten lihan ruumiissa elämä on lyhyt ja sitten jätetään tämä nautintoja, ei viedä mukana niin kuin ei viedä omaisuutta, tavaraa tai mitään muutakaan. Vaan se loppuu tämä kaikki. Tämä on armon aikaa, mitä elämme. Ja se on Jumalan antamaa armon aikaa. Ja Jumalan tahto, että kaikki tulisivat tuntemaan Jeesuksen Kristuksen ja ottaisivat jokainen vastaan Jumalan armon niin, ettei se jäisi turhaksi kenenkään kohdalla. Me olemme ikuisuussieluja ja Jumala on meidät luonut ensin alun perin yhteyteensä. Siellä paratiisissa nämä on tuttu asia, mutta en tavan ajatella, mitä on menetetty. Menetettiin paratiisi ja ihmisellä ei ole Jumalan kirkkautta. Ihminen on pois poikennut ja pois kelvottomaksi käynyt. Ja sitä varten Jumalan poika tuli, ilmestyi pelastajaksi, ottaakseen pois maailman synnin ja kun tuli Aadamin ja Eevan alussa heidän kauttaan, ja se on seurannut sitten kaikkia ihmiskuntaa. On tietenkin ero viattomilla lapsilla, jotka ei tiedä hyvästä eikä pahasta mitään. Mutta Jeesus sovitti kaikki koko maailman synnit. Hän lunasti meidät, kaikki päästään uskon kautta Jeesukseen. Ja nekin, jotka ovat viattomuuden tilassa, ne on kolkata ristillä Jeesuksen sovittamia kaikki viattomat lapset. Ja sen näkee, miten se lapsi kehittyy, niin se on alussa, se on ihan puhdas. Sillä on hyvät ja puhtaat vaikuttimet ja ajatukset. Ei sillä mitään pahuutta vielä ole. Ja tuli mieleen, olen ennenkin kertonut sen, kun yksi veli sanoi, että hän meni katsomaan ehkä erästä tuttavaa. Meni tapaamaan ja sitten soitteli ovikelloa ja sieltä tulikin pikku poika sitten. Sitten sai sen oven auki, pieni se vielä oli, mutta tuli sitten avaa ovea ja hän kysyi sitten sieltä pojalta, että onko isä kotona. Kyllä, isä kotona on, mutta isä käski sanoa, ettei hän ole kotona. Tässä huomataan, se oma tunto oli vielä puhuras. Se ei saanut tehtyä sitä valhetta. Ylitettyä rajaa, mutta kun ihminen harjaantuu vähässä, on väärä, se on paljossakin väärä sitten. Se elämä lähtee aivan väärille poluille ja heti nuorena. Ja sen takia se pitäisi kaikkien vanhempien opettaa lapset Jeesuksen Kristuksen tuntemiseen ensimmäiseksi. Se saa turvan sitten Jeesuksesta, niin on myöskin koko elämä turvattu ja on ihan turva tuomiopäivänä, joka seuraa Jeesusta elämän loppuun asti. Ja se on kaikkein tärkein. Me olemme kallisti lunastettuja. Jeesus osti meidät takaisin Jumalan yhteyteen oman kärsimyksensä ja kuolemansa kautta, kun hän maksoi meistä sen kalliin hinnan. Sen synnin palkka oli kuolema. Se oli se ikuinen kuolema, ikuinen ero Jumalasta. Ja tämä tietenkin lihan ruumiin kuolema. Mutta Jeesuksessa on, koko maailma on sovitettu, mutta nyt riippuu siitä sitten, valitaanko Jeesus vastaan,
Kun tullaan siihen ikään, että ymmärretään näitä asioita, ihmisen pitää ja saada kuullakin siitä. Mutta jos ei sitä saa kuulla, ei tiedä mitään. Elää pimeydessä vielä. Ja sitten kaiken pahuuden ne ottaa vastaan niin helposti. Se on niin kuin tuota maata katselee, kun minäkin olen maaseudulta ja olen nuoresta seurannut ja ollut mukana kylvötöissä ja tällainen, kun maa on muokattu, on pehmeä ja sillä. Niin tuota, kun tulee kevät sateet, ei se kauan ole, kun sieltä lähtee sitten monenmoista sitten rikkaruohoa. Ja sieltä tulee esiin pilliketta ja kärrikettä ja kaikenmoista ohraketta. Ja siihen on aika vaikea sitten kylvää mitään, jolloin sitä maata muokata. Se tukahduttaa sinne orjantappuroihin kylvettä, kun Jeesus sanoi siemen, niin orjantappura kasvoi siinä. Ja te tukahdutti sen hyvän siemenen kasvuun. Ei se päässyt sieltä esiin. Ja sen takia ihmisen tarvitsisi tulla herätykseen Jumalan sanan herättämäksi, Jumalan evankeliumin ilosanoman Jeesuksesta Kristuksesta, sen sanoman kautta. Herätä se kuoleman tilasta se ihmisen omatunto, etsimään Jumalan armoa ja kokeet, että minulta puuttuu tämä kaikkein tärkein. Ja silloin ihminen, kun se etsii Jumalan valtakuntaa, niin löytää sen. Etsikää Herraa silloin, kun hänet löytää voiraan. Ja huutakoon häntä avuksi, kun hän läsnä on. Ja sanotaan sitten vielä jumalattomalle, että jumalaton hyljätköön tiensä ja väärin teki ajatuksensa. Ja palatkoon Herran tykö ja meidän Jumalamme tykö. Sillä hänellä on paljon anteeksi antamusta. Mutta sielun vihollinen pimeyden ruhtina saatana, joka tietää oman tuomionsa, tietää, että se on vähän aikaa. Erikoisesti eksyttää lopun aikana niin, että ihmiset, jotka on syntiä tämmöiseen pahaan, on eksynyt, niin haluaa pitää vahvoissa kahdessa, mitä kuulimme, niin se niin tuo alussa veljen kautta, kun hän puhuu. Niin tuo, se on suuri eksyttäjä, se sielun vihollinen pimeyden ruhtina saatana. Se vaikuttaa ihmisen ajatusmaailmaan. Se laittaa ihmisen sen mielihalun tähän näkyväisiin, ajallisiin. Ei ihminen ymmärrä, että on olemassa ikuisuus. Se elää tässä lihan ruumissa, niin se ajattelee vain lihan nautintoja. Ei se ajattele, että mulla on sielu, ikuisuus, sielu ja henki, mikä Jumala on ihmisiin laittanut. Puolisi elämän hengen ja ihmisessä tuli elävä sielu. Ja kuitenkin se on olemassa, vaikka se on kuolleessa tilassa, kuoleman unessa, niin kuin tavallaan nukkuu synnin unessa, kun vihollinen antaa sen unilääkkiin. Se on se synnin nautinnot, lihan himot ja kaikki tämä mukavuuden halu ja kaikki sieltä, että aika taas kuluu jossakin muualla, kaikessa turhuudessa. Ja tämä psalmin kirjoittajakin sanoi, että käännä pois silmäni turhuutta katsomasta. Sieltä tulee sitä eksytystä. Ja ei tarvitse enempää kuin nettiä katsoa tai TV:tä. Sieltä tulee kyllä se eksytyksen siemen hyvin äkkiä, jota ihminen innostuu. Monta kertaa olen havainnut, että vaikka se on vain luontoasio, luonto-ohjelma, alkaa seuraa sitä, niin se niin kuin eläytyy siihen. Ei siinä mitään rukouksen henkiä silloin ihmisessä ole. Ja huomaa, että nyt mä teinkin väärin, että kuinka mä tällaisia aloin seuraamaan. Mä en pitänyt sellaista seurata. Mutta se on vaan tuntuu mielenkiintoiselle. Ja sitten katselee siitä, se on sillä tavalla kirjoitettu ja tehty ja kuvattu, että se tekee mielenkiinnon. Ja näin vihollinen vie sitten siihen maalliseen ja pitää ajatukset maailmassa. Ja joka ei ole Jeesusta koskaan, ei ole tullut tuntemaan. Nimen on voinut kuulla. Harva tässä maailmassakin on kuullut Jeesus nimeä. Se on hyvin vähän niitä, että esimerkiksi tuolla Kaukoidänkin maissa ja muslimimaailmassa ja näin kommunistimaailmassa, joka puolella ihmiset tietää Jeesus nimen. Ja siitä on puhuttu, jopa joskus etsii raamatunkin ja lukee. Ja sitten lukee sen aivan väärässä mielessä, vihollinen panee sen lukee siinä mielessä, että saa sitten väitellä sitten näitä uskovaisia vastaan.
Että eikö sieltä löytyy joku semmoinen sana, mikä sitten ei ole uskossa sulautunut, se on niin kuin epäuskon hengessä. Ja kyllä tätä tavataan paljon. Kerran Israelin matkallakin, niin siellä Jerikossa ja siellä sitten katseltiin niitä raunioita ja siellä sitten oli joku ryhmä. Sitten mukana sitten oli ryhmän vetäjä, se oli joku teologi, naisteologi. Ja siinä sitten hän sitten oli sitä mieltä, että ei sitä tiedä kaikkea, mitä on tulevaa ja tällaista näistä asioista, niin ei ole tietoa eikä sitä tiedä. Tähän tapaan sanoi sitä syntiin lankeemuksesta. Joo, että kun oli Aapeli, Kain ja Aapeli, niin, ja kun ei enää Aapelia ollut, kun Kain surmasi sen kateudesta, joka synnytti vihan, ja sitten se totteli sitä vihollista, vaikka Jumala varoitti, että hän näki Jumalan sen vaaratilanteen, niin hän varoitti, että synnillä olisi häneen niin kuin hallu, mutta hallitse sinä sitä. Olisi pitänyt hallita ajatuksiansa ja mieltänsä, mutta se mielistyi siihen katkeroon mieleen ja kateuteen. Ja sitten se näin tapahtui ikävästi ja sitten jäi Kaini jäljelle. Niin hän meinasi sitten se, että mistä se Kain sitten vaimonsa, mistä tämä kaikki on kehitys mennyt, ihmiskunnan kehitys. Niin tuo, niin kun sitä nykyään kehitysoppia seurataan ja kaikki, että mistä lähtee tuota, niin maa alkaa kasvaa taas ja syntyy uutta elämää, mutta ei ajatella sitä alkua. Kuka sen on luonut ja ne siemenet, että mistä se elämä jatkuu. Niin on ihmiselämäkin, että on alku ja sitten on lähtöni elämä. Niin ei se ole sattumalta syntynyt kukaan ihminen tänne. Ja me jokainen sen ymmärrämme, aikuinen ihminen. Joo, hän meinasi vaan, että joo, ei sitä sitten tiedä, että mistä se Kain sai vaimo, mutta kyllä, se siellä Raamatussa tulee etsiin, kun lukee vähän enemmän siitä. Niin tuo sanoi hänelle, että olihan siellä sitten mahdollisuus Kain ottaa itsellensä vaimon, joka oli Aadami ja Eeva synnyttämä. Nimeltä ei sitä sillä tavalla sitten on ollut hänellä tietoa siitä, että se näin olisi voinut olla. Kun se sieltä sanotaan, jonkin matkaa lukee, että Eevalle Aadamille syntyi poikia ja tyttäriä. Ja kun ne eli 900-150 vuotta ja niin Aadaminkin ikään, ei sitä tiedä, kun vanhanakin vielä ihmiset meni avioliittoon, että kuinka monta kymmentä vuotta niin siinä sitten olisi kulunut, eikä kovinkaan pitkää kuin ensimmäinen sukupolvi ja seuraava, niin, ja sitten johon suuria perheitä, niin sitten löytyy elämäntovereita, että minkä ottaa vaimoksi. Ja no, sitten muutti johonkin eri kyliin asumaan ja näin se meni sitten vaan. Silloin se sitten vähän niin kuin meni nolon tuntuseksi ja vähän niin kuin häveten siinä sitten jollakin tavalla. Niin, jotakin siihen sanoi, mutta se sitten jäi siihen. Mutta näin se on, että ihmiset seuraa sielun vihollista eikä Jumalan sanaa, koska Jumalan sana on totuus. Ja se on se siemen, uuden elämän alun siemen on Jumalan sana. Ja Jumala antoi sanansa meille pelastustamme varten. Ja ihminen on vastuussa siitä, jos se kerrankin kuulee ja tietää Jeesus nimen, niin pitäisi ottaa tosissaan, että mikä kuka Jeesus oli. Ja kun seuraa Jeesuksen opetuksia ja hänen esimerkkiä elämänsä, mitä hän kansalle julisti, hän opetti kansaa niin kuin se, jolla on valta, eikä niin kuin heidän kirjanoppineensa. Jeesuksen puheessa oli voima. Ja niin on vielä tänä päivänä. Jumalan sanassa on voima. Uudesti synnyttää ihminen sitten hengellisen puolessa tilasta oleva ihmisen uuteen elämään. Kun ottaa vastaan sen sanan, Jumalan sanan siemenen. Ja Jumalan oma tahto ja halu on pelastaa, ja oli alusta lähtien pelastaa ihmiskunta, langennut ihmiskunta, joka sitten totteli sitä sielutusta käärmettä. Tai vihollinen eksyttäjä. Monia siinä, kun on langennut, syntiin jo pienestä pitäen, niin ei ole mitään toivoa, että on tehnyt niin paljon syntiä.
Ja kun siihen mieli haluaa, niin on niin luja ja niin vahvat kaaleet, niin se ei ole haluakaan sitten. Luopu. Sitten se sulkee korvansa ja sydämensä Jumalan sanaa vastaanottamista, niin se tulee sulkee sen, eikä se halua, kun se väistelee sitä totuutta. Se kiertelee sitä ja valheelle. Vihollisen tuomilla valheilla. Jää niin kuin kissa kuumaa puuroa, kun pistää sille ruokaa kuumaa, niin se kiertää. Ei se mene siihen heti suoraan. Niin kuin väistää ja pelkää sitä. Niin ihmiset pelkää totuutta. Ja totuus on Jumalan sana. Ja totuus on itse Jeesus Kristus. Hän on tie, totuus ja elämä. Tarkoittaa Jumalan sanan totuutta, kun hän tuli tänne maailmaan, niin hänen kauttaan tuli armo ja totuus. Nyt ei voi sanoa sitten, että mikä on se totuus. Se on Jumalan sana, mitä on Jeesus puhunut. Ei, se ole vanhentunut, se on olemassa. Se on säilynyt, Jumala on antanut sen säilyä, sen sanoma. On ollut vahvat todistajat, jotka on kirjoittanut kaikki muistiin Jeesuksen sanan. Ja niin se synnyttää elämää. Jumala piti siitä huolen, että hän lähettää poikansa maailmaan. Ja yhtä lailla piti huolen siitä, että siis totuuden sana säilyy loppuun asti. Ja voidaan tulla uskoon Jeesukseen Kristukseen, Jumalan poikaan. Ja saada periä Jeesuksen kanssa iankaikkinen elämä, kun Jeesus, Jumalan poika, omistaa taivasten valtakunnan, niin kuin isä sanoi, että kaikki, mikä on isällä, on minun. Ja mikä minulla on isä. Eli hänellä oli iankaikkinen elämä antaa. Ja hän tuli lunastajaksi ja pelastajaksi ihmiskunnalle. Ja hän tuli lunastamaan meidät siitä synnin kirouksesta pois, siitä lankeemuksen tilasta, vaikka sitten sielunpiirin saatana syyttäisi kuinka paljon. Kyllä se tietää sen, missä ihminen on langennut ja mitä se on tehnyt. Kyllä se siihen vetuu. Ja osaa jopa Raamattuakin lukea, juuri ei siellä mitään toivoa nyt enää sitten. Mutta kyllä Raamatussa on toivo jo vanhassa testamentissa, mikä oli lakiliitto. Ja kun ihmiset poikkesi pois Jumalan sanasta ja oli tottelemattomia, niin monet kerrat Jumala kutsui heitä ja sanoi profeetan kautta, että palatkaa takaisin te luopuneet lapset, niin minä parannan teidän luopumuksenne. Kuinka voi joku luopio sanoa, että ei minulla ole mitään toivoa, kun näin on Israelin kansallekin ilmoitettu. Että palatkaa takaisin te luopuneet lapset, niin minä parannan teidän luopumuksenne. Eli saa löytää elämän, löytää armon. Avukseen oikeaan aikaan kehotan huuto, että jumalaton hyljätköön tiesi ja väärin teki ajatuksensa ja palatkoon Herran tykö ja meidän Jumalamme tykö, sillä hänellä on paljon anteeksi antamusta. Jos ei anteeksi antamusta olisi, jolle ei olisi Jeesuksen lunastustyötä ja sovitustyötä, että hän on saanut lunastaa takaisin ihmisen, langenneenkin ihmisen. Ei vaan tarkoita viattomana, ihan se silloin kuolee, niin eihän se kadotukseen joudu helvettiin sen takia, kun se ei ole kuullut vielä eikä ymmärrä. Vaan se on Jeesuksen sovitustyön kautta Jumalalle otollinen. Ja nyt ihminen, joka ottaa vastaan tämän sovituksen sanan, pelastuksen evankeliumin, niin uskovaksi tultua, niin laitettu pyhän hengen sinetti ihmisen sisimpään asumaan. Joka on meidän perintömme vakuutena, ihan kaikki elämän perinnön vakuutena, ja meidän ruumimme lunastamiseksi ja ne nimensä kirkkauden kiitokseksi. Tämä Jeesuksen antama evankeliumi on ilosanoma, se on voiton sanoma. Ja meidän pitää kuulla, avata korva kuuntelemaan, mitä henki sanoo, mitä Jumalan henki sanoo ja puhuu. Ja näin se, että sä heräis mielenkiinto, etsiä Jumalan valtakuntaa ja halu hyljätä se synnin nautinnot ja se väärä elämä, missä on ennen vaeltanut, eksyksissä. Vaan palata Herran Jumalan yhteyteen, niin kuin se alun perin on Jumala tarkoittanutkin elämään hänen yhteydessään. Ja tähän hän kutsuu tänä päivänä, armon päivänä. Jokaista. Tämä evankeliumi kaikuu vielä tänä päivänä, lopun aikana. Se ei ole vielä vanhentunut tämä sana, vaan se on elävä sana, joka on Jumalan hengessä julistettu ja ilmoitettu. Ja se elää se sana. Ja joka ottaa vastaan elämän sanan, se synnyttää uuden elämän uskomalla Jeesukseen Jumalan poikaan. Ottamalla vastaan hänet vapahtajana ja Herrana.
syntien sovittajana, sielun vihollisen ja kuoleman vallan voittajana. Hän elää, niin mekin uskon kautta saamme elää kerran iankaikkisesti. Ja saada se kirkkauden, minkä hän lupaa omilleensa, kun hän on kirkastettu Herra Jumalan tykönä, kun hän nousi täältä kuolleesta nousi ja sitten 40 päivää vielä täällä eli ihmisten keskuudessa ilmestyen sitten monille. Ja todistukset on vahvat Jumalan sanasta. Jos joku epäilee, niin katsokaa Raamatun sanaa siellä. Ne on kaikki kirjoitettu muistiin. Se on oikeaa tiedettä, jota pitää seurata, eikä valhetietoja. Niin kuin lopun aikana tuli Eksytys, että tiedon nimellä on valhetieto, saa ihmiset valtaansa. Ja ihmiset niin kuin tahallaan niin kuin haluaa pysyä siinä valheessa ja luottaa siihen, että kaikki on vielä hyvin, ettei tässä mitään nyt on, tässä elämää vielä jäljellä. Ja ollaan myös välinpitämättömyyden tilassa siinä kuoleman unessa. Mutta Jumala haluaa herätellä evankeliumin ilosanoman kautta ja myöskin kehotuksen kautta, että kaikkien ihmisten kaikkialla on tehtävä parannus. Sillä hän on määrännyt päivän, hän on tuomitseva maan piirin vanhuskaudessa sen miehen kautta, jonka hän on siihen määrännyt ja antanut kaikille siitä vakuuden herättämällä hänen kuolleista. Hän oli lunastajana täällä ja eli ja julisti totuuden sanan pelastuksen evankeliumin ihmiskunnalle. Ja Jeesus, joka uskoo minuun, sillä on iankaikkinen elämä, eikä joudu tuomittavaksi. Ja siellä toisessa kohdassa siellä on romalaiskirjeen alussa, ei siis ollut mitään kadotustuomiota niille, jotka Jeesuksessa Kristuksessa ovat. Ja elämän hengen laki on elämän hengen laki Kristuksessa, Jeesuksessa. On vapautunut synnin ja kuoleman laista. Se oli siellä paratiisissa, jo tuli se synnin ja kuoleman laki sen lankeemuksen perusteella. Niin kuin Jumala siitä ilmoitti siellä sitten Aadam ja Eeva tiesi tämän ja käärmekin tiesi se sielun vihollinen käärmeen muodossa. Tiesi mikä on tulossa. Että vaimon siemen syntyy, joka sitten polkee rikki hänen päänsä. Ja hän tulee sitten pistämään häntä kantapäällä. Mutta nyt kuitenkin näin tapahtuu, että alussa, kun lähdetään tähän alkuun evankeliumiin, niin mitenkä se tuli? Jumalan poika maailmaan. Jumalan suunnitelman mukaan hän tuli tänne ja vielä selkeästi ennustettu etukäteen monien profeettojen kautta Mooseksesta lähtien. Kaikki profeetat, jotka ovat ennustaneet tästä, niin näistä tapahtumista, niin on sen ilmoittanut. Ja Mooses sanoi, että profeetta on minun kaltaiseni Jumalan herättävä veljen joukossa, joka ei sitä profeettaa kuulu, hävitetään kansastansa. Se oli jo silloin annettu. Ja se tietää sitä, joka ei välitä kuulla Jeesuksesta, se on vastuussa itse. Haluaako vai eikö? Kun tässä jonakin päivänä kävelin, tuli siinä, niin hänelle tarjosin tie Jumalan luo, semmoista vihkosta. Niin hän mennessä, että ei sitä nyt voi niin vaan tulla, tai tähän tapaan. Mä sanoin, että ihmisellä on vapaa tahtoa. Muitakin asioita ottaa vastaan ihan vapaasti, oman halunsa mukaan. Niin ottaa vastaan tämän evankeliumin, pelastuksen evankeliumin. Niin ihmisellä on vapaa tahto, kun se kerran julistetaan ja todistetaan, niin sitten hyväksyy sen itselleensä. Se jäi sitten, että hän meni teitänsä ja minä menin omaa tietäni. Ja näin se on sitten, että meillä on täällä aika etsiä Jumalaa. Ja sitten tämä, että se sanoma pitää saarnata todistukseksi kaikille maailman kansalle. Sitten tulee loppu. Ja se on nyt. Tämä loppu on nyt lähellä ja tämä, että ihmiset joutuu tilintekoon elämästänsä. Siksi on kiire katua syntinsä, joka toteutti vielä, olen Jeesusta valinnut Herraksi, omaksi pelastajaksi, syntien anteeksi antajaksi, iankaikkisen elämän antajaksi, joiden ei vielä ole tätä valintoa tehnyt, nyt on kiire. Eikä enää siitä, että kuunnella käärmeen ääntä, saatanan ääntä. Ja siirtää tuonnemmaksi, sillä se voi jäädä sitten tekemättä. On jollekin monelle sanonut, että antaa sen tie Jumalan luo vihkoisen, että lue tästä alusta heti. Jos siellä kerrotaan Jeesuksesta pelastajasta, niin tee heti valinta. Valitse Jeesus
ja kadu syntisä, tunnusta ja hylkää, niin hän antaa ne anteeksi. Sä lyöt uuteen elämään. Koet uuden elämän. Että ettei myöhästy se. Pitää nyt tehdä se valinta. Voisin sanoa monellekin väärin, että huomenna. Tai jonakin päivänä katsellaan nyt, että miten se kehitys menee sitten. Että seuraa sitä kehitystä tässä sitten eteenpäin. Mutta se on valhetta, kun ei tiedä, että näkee, kun se henkilö, kelle mä puhun, niin huomista päivää, kun ei tiedä itsekään. Ainoastaan Jumala voi sen ilmoittaa. Ja sitten tietää, kun se on Jumalalta tiedot. Jumala jollekin on tiedottanut, niin kuin mun isällekin, hän ilmoitti. Isä sanoi, että älä itke minun tähteni, veli, kun hän kuolee. Hänen käy hyvin. Ja hän pääsee taivaaseen. Sanoi aamu varhaisuudessa näin ja oli hereillä hänen huoneessaan. Ja siinä sitten niin hän huomasi, että mä olin nukkumassa, niin hän sanoi, ehkä tänä päivänä pääsen pois sinne Jumalan luo, sinne uuteen elämään, siihen. Hän pääsee tästä pois, tästä ruumista. Musta sana muutuu tarkkaan. Siinä se kuitenkin sitten tapahtui, muutamia tunteja meni. Näin se oli ja on moni muu saanut sen tiedon jo etukäteen. Mutta ei vaikka sitä tietoa annetakaan, Herra omillensa voi antaa, hän julistuttaa sen jumalattomillekin tiedoksi, että on tehtävä parannus. Ja koska kaikkien ihmisten on tehtävä tili, niin tuo, ja tulee jokaiselle eteen tämä. Tulee se tuomion päivä, niin nyt on armon päivä, ja nyt on armon sanoman julistuksen päivä. Nyt voidaan saada syntejä anteeksi. Nyt voi ihminen saada kokea muutoksen, että se vanha elämä, se poistuu, että ei enää ole. Jumala antaa anteeksi synnit, niin hän erottaa sen synnit pois niin kauaksi, kun itä on lännessä. Niin se on silloin sitten, että sitä enää ole. Jumala niitä muistaa, eikä sen mukaan tuomitse meitä, kun olemme maan päällä täällä saanut synnit anteeksi. Niin silloin on se anteeksi antamus on voimassa. Ja niin saa uskoa siihen ja luottaa siihen Jumalan lupaukseen. Ja Jumalan lupauksesta me tulemme jumalallisesta luonnosta osalliseksi. Ja varjellumme siitä turmeluksesta, joka maailmassa himojen tähden vallitsee. Himot vetää ihmistä. Jotkut syyttää Jumalaa, että miksi antanut sen paholaisen kiusata häntä, miksi antanut vietellä häntä, että miksei se sitten tuhua sitä paholaista. Niin Jumala on luonut, minkä on luonut ja on olemassa se hyvä enkelimaailma ja myös paha enkelimaailma olemassa. Olemassa Jumala Jeesus Kristus, Isä Jumala ja Jeesus Kristus. Ja on olemassa sitten se sielun vihollinen saatana, joka on viettelijä. Ne on olemassa. Mutta Jeesus on voittanut sen vallan. Ja se ei pysty ketään, ei pysty erottaa Jumalan yhteydestä, joka Jeesuksen tykö tulee. Ja saa syntinsä anteeksi katumalla niitä ja valitsemalla Jeesus vapahtajaksi ja pelastajaksi. Niin se ei pysty erottaa, niin kuin siellä romalaiskirjeen kanssa sanotaan, että mikä voi erottaa tässä maailmassa. Ei nykyiset eikä tulevaiset, ei enkelit eikä henkivallat, tarkoittaa pimeyden henkivaltoja, ei ne voi erottaa Jumalasta pois. Eikä mikään kärsimys, ei mikään tuska, ei ahdistu, ei mikään vaarallinen miekka tai mikään alastumus, ei mikään voimat, ei korkeuksia. Mikään voi erottaa niitä, joka on Jeesuksessa, Kristuksessa, se on elämä, se on pyhässä hengessä oleva uusi elämä. Ja se on tekee elämäksi ihmisen hengen, kun pyhä henki tulee asumaan ihmisen henkeen, niin ottaa vastaan sen Jeesuksen Kristuksen, niin hän antaa sen vakuudeksi Jumalan henkensä, pyhän hengen. Jumalan lapsen oikeudesta, sitten perintöoikeudesta, vakuudeksi. Ja se on ihana asia. Ja tätä ilosanomaa nyt vielä kaiutetaan tänä päivänä, vaikka maailma on eksyksissä. Niin meidän sitä huolimatta pitää julistaa. Siihen Jumala on kutsunut armonsa kautta ne, jotka hän on siihen valinnut ja jotka vastaan ottanut Jeesuksen Kristuksen Herraksi. Ja Jumalan hengen kautta, voiman kautta saa ihminen uudesti syntyä ylhäältä. Niin kuin siellä sanotaan, kaikki, jotka ottivat Jeesuksen hänet vastaan, sai voiman, toisessa käännöksessä oikeuden, tulla Jumalan lapsiksi niille, jotka uskovat hänen nimensä. Täytyy uskoa, että Jeesus on
pelastaja ja armahtaja ja syntien anteeksi antaja. Se pitää uskoa. Ja ihminen muuten voi ymmärtää tätä pelastusta, mutta Jeesuksen kautta. Ja päästä siihen sisälle muuten uskon kautta Jeesukseen Kristukseen. Se on Jumalan armo ilmestynyt meille Jeesuksessa Kristuksesta. Näinhän sovitti maailman itsensä kanssa. Jumala oli Kristuksessa, Jeesuksessa. Mä lunasti takaisin. Se on Isä Jumalan suunnitelma ja Jeesus hyväksyi sen suunnitelman ja tuli tänne omasta vapaasta tahdosta. Niin kuin Jeesus sanoi, ei hänen elämänsä kukaan häntä ota, vaikka kuinka häntä yritettiin monella tavalla tuota ja kivittää ja vuorien jyrkänteeltä syöttää alas ja niin edelleen. Monta vaaraa oli pitkin elän elämänsä, mutta ei kukaan voinut tehdä mitään ennen kuin sitten se tuli Jeesus, että minä annan tämän elämän itsestäni. Isä on antanut hänelle sen vallan ja hän ottaa sen jälleen taas takaisin. Hän saa sen Isältä Jumalalta. Ja niin Isä Jumala herätti Jeesuksen kuolesta, kun hän kuoli meidän rangaistustemme tähän ristin puulle. Sovitti. Ja hän toi pyhän verensä vuotaa meidän puolestamme. Että jokainen, joka uskoo häneen, olisi iankaikkinen elämä, eikä tuomita silloin kadotukseen. Niin tämä on se ilosanoma. Että ei tarvitse joku ajatella, että minun niin suuri syntinen. Jokainen, joka tulee synnin tuntuun. Ainakin minä olen kokenut, että olen maailman suurin syntinen. Niin, että jos tulee se syntipää painoon tuntuu, niin se kokee sen, miten paljon on tehnyt syntiä. Ja vaikka ei mitään isompia tekoja, niin välinpitämätön Jumalan rakkaudelle ja armolle. Oli välinpitämätön. Kuulin paljon, mutta ei se saanut minusta niin sijaa. Ja minunkin piti uudesti syntyä Jumalan lapseksi, vaikka lapsesta saakka opetettiin rukoilemaan ja käymään seurassa ja kirkossa. Piti itse valita Jeesus vapahtajaksi. Ja niin pitää jokaisen lapsenkin pitää opettaa siihen, että he tulisi tuntemaan Jeesuksen vapahtajana ja Herrana. Ja silloin ne uudesti syntyy Jumalan lapseksi ylhäältä. Jumalan sanasta, siemenestä. Ja nyt vihollinen yrittää estää, että siitä ei saisi puhua. Että ei kotona saisi opettaa siitä, ei koulussa saisi puhua, eikä opettaa rukoilleen edes ruokarukousta. Se on mennyt tällaiseksi tämä ateistinen henki maailmassa, se kieltäjä henki, se valheen henki, se käärmeen henki siellä vaikuttaa ihmisissä, jotka ovat tottelemattomuuden lapsia. Ne ei välitä tulla totuuden tuntuun ja tehdä parannusta. Niin ne eivät halua, että siitä puhutaan mitään. Ja monetkin sanoo näin, että ne saa sitten tekee se oman valinnan, mutta ne opettaa väärin lapset, opettaa siihen pahaa jo pienenä ja huonon esimerkin kautta, niin elämä on huono esimerkki lapsille, kun lapset seuraa esimerkkiä. Ja näin seuraa sitä monta kertaa. Mutta ihminen, sitten kun ne ymmärtää ne asiat, niin meillä on vastuussa itsestänsä. Meillä on tehtävä tili Jumalalle itsestämme. Ei voi syyttää silloin ketään, ei vanhempia eikä koulun opettajia. Me olemme vastuussa itse, miten me siihen suhtaudumme. Olemmeko me ottaneet vastaan Jeesuksen ilosanoman pelastuksesta? Ja näin minunkin piti se uudesti syntyminen kokea, sitten itse etsiä Jumalaa, pyytää anteeksi sitä syntejä, mikä oli, ja välinpitämättömyyttä, tottelemattomuutta. Ihmisen täynnä kaikkea, se pahan siementä siellä. Siellä oli kaikkea maailmassa, oli saanut niin kuulla ja nähdä. Kyllä se siellä eli sisimmässä ja näin, mutta kun sain valita Jeesuksen Herraksi, sitten tein päätöksenkin monta kertaa, mutta ei siitä astunut pitää se päätös, koska mä en tunnustanut häntä ihmisten kuullen. Oli samanikäisiä nuoria poikia paljon, kun he koulua käytiin ja en minä puhunut koskaan, että minä nyt usko Jeesukseen ja tein valinnan Jeesuksen puolelle. En minä siitä voinut puhua, kun mä häpesin sitä. Että mä olen kuitenkin tehnyt se itse sen ratkaisu. Kyllä mä siellä tosissani olin, mutta se ei pitkälle kestänyt, kun se vei kuin halla orat. Niin, ei se päässyt taas niin pitkän aikaa, niin se pääsi sieltä nousee sitten uudelleen. Alkoi virkoon ne orat taas ja tain kuulla lisää evankeliumia. Näin se on tämä ihmiselämä tällainen, että me edetään tämä paassa maailmassa, mutta nyt kuuluu vielä ilosanoma, että Jeesus on Herra ja hän on pelastaja niille, jotka uskovat hänen nimeensä. Saa synnit anteeksi katuen, tunnustaa ne ja hylkää. Ja silloin ihminen saa kasta kokea sen ilon, todellisen ilon, pelastuksen ilon. Ja se on sitä suurinta iloa, mitä ihminen voi kokea.
Ei tällaiset ilot ole mitään, mitä synnin nautinnosta saa, koska ne haistuu, kun satu taivaalle. Eipä enää sitä ole. Mutta kun on se pelastuksen ilo, ikuinen ilo. Tietää, että on ikuinen elämä Jumalan yhteydessä. Ei ole sitä ikuista kadotustuomioa enää niiden kohdalla, jotka ovat Jeesuksessa Kristuksessa. Ja se muutos on näin valtava. Ja tähän hän kutsuu meitä jokaista viemään sanomaa ja täyttyä pyhällä hengellä, niin kuin alkuun siellä Jeesus sanoi opetuslapsille. Älkää lähtekö ennen Jerusalemista, niin täytetään pyhällä hengellä. Ja silloin Jumalan hengen täyteys se tuli helluntaina ensimmäinen ja sitten sen jälkeen on jatkuvasti joka sukupolvilla ollut sitten tämä mahdollisuus kaikille. Ja tänäkin päivänä niille, jotka janoaa Jumalan armoa Jeesusta Kristusta ja pyytää pyhän henkeä. Hän antaa pyhän hengen niille, jotka häntä tottelevat. Ja sitä pyhän henkeä anovat sitä, niin hän on antanut lupauksen. Ja niin se pitää paikkaansa. Ei, Jumala ei valehtele, anna sellaisia lupauksia, mitkä olisi katteettomia. Se pitää paikkaansa. Näin minäkin sain armosta, Jumalan armosta itse kokea. Että sen jälkeen vielä kun olin sen ratkaisuni tehnyt. Ja sitten tunnustin Jeesuksen Herraksi. Heidässä kokouksessa, eikö Laaksonen täällä päin vaikutti, vanhemmat voisivat nimen tietääkin, niin hän saarnasi. Voimallista evankeliumia, mun henkeni kaipas mennä kuuntelemaan totuuden sanaa. Ja menin oikein ja iloitin siitä sanomasta, mitä hän julisti. Ja niin sitten hän sitten oli siellä julistamassa kotikylällä ja siellä kotipaikkakunnalla. Ja oli telttakokous. Ja mä kuulin sitä, kun siellä meni kova eli auto sieltä tietä ja siellä autossa siellä oli Mikki, niin ne puhui siihen Mikkiin ja se kova eli, ne oli siellä kaupungin katolla, se kaiutti siellä, se meni hiljaa se auto, että nyt on, alkaa telttakokoussarja sitten siellä, niin siellä pienen talon pihassa ja siellä sitten alamakadulla. Ja mä sitten mä koin, että oli valtava hätä, siis sisimmässäni ja jano mennä siihen kokoukseen. Ja mikään ei voi estää, mikään inhimillinen mahti, kun mä tiesin, että se on Jumalan tahto. Niin ei se voi, pahan valtakaan voi estää, eikä mikään mieli halua. Niin mä valmistaudun siihen, että mä menen sinne kokoukseen ja mulla ei mielessä tämä, että minä en ole julkisesti tunnustanut Jeesusta Herrakseni. Olen hävennyt ja poika joukossani oli hiljaa. Että mä menetän ne kaikki kaverit. Sitten jää enää mulle ketään ystävää sellaista, joka on hyväksyisi minut. Mä jään yksin. Tietenkin ovat sisaret, mutta sisaren veljet. Mutta mä kuitenkin sitten koin, että mun pitää mennä siihen kokoukseen. Se tuli semmoinen veto sisimpään ja halu omistaa Jeesus ja varmuus siitä, että mulla on Jumalan lapsi. Ja että sydämen usko on se, jota vanhuskautetaan. Jumala on itse vanhuskas ja vanhuskautta on se, jolla oli usko Jeesukseen. Ja mä sitten kaipasin sitä Jumalan rauhaa ja varmuutta sisimpään. Ja mä sitten menin siihen tilaisuuteen, että mä haluan, jos siellä kysytään vaan, kuka haluaa antaa elämänsä Jeesukselle, ja tuo siellä tulee mahdollisuus, niin minä heti haluan sen nyt oikein rohkeasti tehdä ratkaisun, niin julkisen ratkaisun, niin ei riitä, että mä yksinäni jossakin tuolla, ja sitten tätä on rukoillut ja päättänyt, ja se usko on tulosta, tulla Jeesuksen omaksi. Ja näin sitten siellä meni siihen tilaisuuteen, niin tämä Eero Laaksonen sanoi nimen, vaikka se nyt hän on jo edes mennyt, ei ole enää täällä vaikuttamassa, mutta silloin oli suuri herätys eri puolilla, missä hän julisti evankeliumia. Hän julisti selväksi, että on taivassa helvetti. Hän ei näytetty se helvetti, hän tiesi sen, että mitä hän julistaa, että se on totta. Ja hän tuli uskoon nuorena miehenä metsästysretkellä. Ja sitten kun hän tuli, niin hän tuli evankeliumin julistaa. Ja näin on käynyt monelle muullekin, että Jumala on kutsunut ja tämmöisen erikoisen tämmöisen ilmestyksen kautta. Ja että hän näki, että minkälainen paikka on helvetti. Ja hän tuli synnin tuntoon ja hän julisti sitä. Sitten hän sanoo siellä, että puhuja paikalla, että sinä, joka et ole vielä tunnustanut uskoasi julkisesti Jeesukseen Kristukseen, nyt on mahdollisuus. Sä voit nousta sieltä nyt penkistä ja tunnustaa Jeesuksen Herraksi ja sanoa ääneen.
Tai jos olet arka, niin mä sanon heti siihen samaan hengenvetoon perään, että nostaa vaikka kätesi merkiksi, niin sitten tule tänne, me rukoillaan sitten sun puolesta, ja sitten tunnustat sun suullasi. Tuli semmoinen rohkeus siihen, kun saa ensi alkuun sen helpomman, että esiin nostaa käden vaikka. Monet ei ymmärrä sitä kädennostoa. Se oli ilmaisu, sen sisimmässä koki. Ja ei mua tarvitse kahta kertaa sitä asiaa sanoa. Mä nostin heti käteni ylös. Ja sitten sain tämän kokea sen ratkaisuni silloin ja tein sen ja sitten sen jälkeen heti aloin tunnustaa Jeesusta, missä tuli tilaisuus ja sen jälkeen myöhemmässä vaiheessa sitten kului joitakin aikoja vielä, niin Herra täytti mut pyhällä hengellä. Kun minä odotin ja janotin, tätä mä en tiedä mitä siinä tapahtuu ja kuinka, mutta sen mä tiesin, että niin Raamatussa kehotetaan. Ja näin sain Jumalan armosta myöskin sitten tämän Jumalan armon vastaanottaa ihmeen omaan elämään, niin sain täyttyä Jumalakin pyhällä hengellä. Ja näin hän haluaa vielä tänäkin päivänä. Hän on sama eilen ja tänään ja iankaikkisesti. Ja näin hän kutsuu vielä valtakuntaansa. Hän kutsuu täällä seuraamaan Jeesusta, elämään hänelle. Ja sitten että me voisimme sitten elää tänä lyhyt aika täällä uskossa Jeesukseen ja tunnustaa hänet sydämessään uskoen myöskin sitten muillekin. Ja sitten kun täytytään Jumalan hengellä ja voimalla, niin me saamme siitä rohkeasti todistaa muillekin, että muitakin tulisi uskoa. Että ihmisiä pelastuisi vielä paljon, vaikka sielun vihollinen yrittää vastustaa kaikin keinoin sitä. Meidän ei pidä vastustajan ääntä kuunnella, sitä viettelijän ääntä, joka on syntiin vietellyt ihmisen ja tuosta epätoivoa ja syyllisyyttä. Vaan se voidaan saada anteeksi syyllisyys, kun tehdään parannus. Ja sitten ihminen on uusi luomus, kun otetaan Jeesus vastaan. Ja seurataan häntä, Jeesusta Kristusta. Ja näin se Raamatussa siellä sanotaan, että meidän pitää se sana ottaa tosissamme, se evankeliumi, pelastuksen sanoma, ilosanoma Jeesuksesta. Ja hän todellakin haluaa vielä ilmestyä nykypäivänä, ihan niin kuin hän on aikaisemminkin ilmestynyt häntä odottaville. Ja luo uuden elämän, kun tuo Jumalan henki, joka eläväksi tekee. Ihminen tulee Jumalan lapsiksi syntyy. Ja sitten Jeesus puhuu sitä uudesti syntymisestä. Ja näin se tuli minunkin kohdallani, niin sitten se muutos ja uudesti syntyminen Jumalan lapseksi, että mä saisin sydämen ja uskoa ja myös suullani tunnustaa. Ja näin se sitten Jumalan armosta elämä saa jatkua ja nyt ollaan tässä, tänä hetkenä tässä Jumalan armosta. Ja näin kutsun ja kehotan, joka et vielä kuule tämän äänen evankeliumin ilosanoman Jeesuksesta, ja älä anna se mennä toisesta korvasta ulos. Ota vastaan sydämeesi se elämän siemen, Jumalan sanan siemen, jonka kautta se elämä tulee. Ja uskon kautta Jeesukseen. Ja niin se Jeesuskin sanoi se uudeksi syntyminen. Se pitää tapahtua näin, että otetaan Jeesus vastaan. Jeesus puhui Nikodemukselle, että tuli kysymään häneltä yöllä, kun ei päivällä ollut oikein siinä sitten semmoista intua mennä puhelimoon, olisiko väkeäkin ehkä paljon, ja meni sinne, kuitenkin sinne yöllä meni ja kysyi sitten Jeesukselta, sitten hän, että hänen opettajaksi tulemassa, että hän on Jumalasta, ja alkoi puhumaan. Jeesus sanoi heti hänelle, että joka ei synny uudesta ylhäältä, ei voi nähdä Jumalan valtakuntaa. Ja joka ei synny verestä ja hengestä, ei voi päästä sisälle Jumalan valtakuntaan. Ja näin tämä Pietari, eikä tämä Nikodemus sai kuulla evankeliumin ilosanoman, että se voidaan kokea se uudesti syntyminen. Ja näin se on Jumalan tahto, että kaikki tulisi totuuden tunto ja totuisi pelastukseen ja uudesti syntyisi. Se on siellä Johanneksen evankeliumin 3. luvussa sitten heti alusta. Voit sieltä itse lukea. Ja jokainen uskova voisi lukea, mutta jos ei vielä ole semmoinen joku, joka ei ole sitä tietoinen, niin se voit etsiä tämän tiedon Jumalan sanasta, miten se tapahtuu. Mutta mä tähän nyt kovin pitkään sitten jatkaa tätä puhettani, mutta näin se on, että tämä evankeliumin sanan siemen on se Jumalan sana. Tai Jumalan hengen elämä, joka synnyttää uuden elämän.
ja antoi elävän toivon. Ja nyt kun me elämme täällä vielä, niin meidän pitää sitten kilvoitella siinä, että me elämme tässä elävässä toivossa. Mulla oli semmoinen tässä mielessä puhua vielä siihen. Mä luen vaikka Raamatusta, ei tullut pitkiä selityksiä sitten enää. Ja siitä puhutaan, miten ihminen on pois koikennut. Kaikki ovat tyynit, kelvottomaksi tullut. Jokainen ihminen on tehnyt syntiä ja on päällä Jumalan kirkkautta. Mutta se saadaan pelastus uskon kautta Jeesukseen Kristukseen. Ja sitten täällä sanotaan näin, että Tiituskirjeessä, toisen luvun 11 jakeesta eteenpäin Jeesuksen nimessä. Jumalan armo on näin ilmestynyt pelastukseksi kaikille ihmisille. Ja se kasvattaa meitä hylkäämään jumalattomuuden ja maailmalliset himot ja elämään siveästi, vanhurskaasti ja jumalisesti nykyisessä maailman ajassa. Kun odotamme autuaalisen toivon täyttymistä ja suuren Jumalan ja vapahtajamme Jeesuksen Kristuksen kirkkauden ilmestymistä, hän antoi itsensä meidän puolestamme lunastaakseen meidät kaikesta laittomuudesta ja puhdistaakseen itselleen omaisuudeksi kansan, joka hyviä tekoja ahkeroitsee. Puhut tätä, kehoita ja nuhtele kaikkia, kaikella arvovallalla. Älköön kukaan halveksuko sinua. Sitten sanotaan seuraavassa luvussa 3 eteenpäin. Olimmehan mekin ennen ymmärtämättömiä ja tottelemattomia. Olimme eksyksissä monenlaisten himojen ja nautintojen orjia. Elimme pahuudessa ja kateudessa, vihassa ja toisiamme vihaten. Mutta kun Jumalan meidän pelastajamme hyvyys ja ihmisrakkaus ilmestyi, hän pelasti meidät ei vanhuskaudessa tekemiemme tekojen ansiosta, vaan laupeutensa tähden, uudesti syntymisen peson ja pyhän hengen uudistuksen kautta. Tämän hengen hän vuodatti runsaasti päällemme vapahtajamme Jeesuksen Kristuksen kautta, jotta me vanhurskautettuina hänen armostaan tulisimme iankaikkisen elämän perillisiksi toivon mukaan. Tämä sana on varma. Meidän pitää kilvoitella siis loppuun asti. Tämä elävä toivo on tullut sydämeemme, usko Jeesukseen ja uusi elämä on tullut, niin meidän pitää sitten kilvoitella, että me pääsemme perille asti ja Jumalan valtakuntaiset ja toteutua sitten tämä Jumalan lupaus, minkä hän on meille luvannut. Ja täällä sanotaan vielä, mä katson jonkun kohdan vielä siinä täältä tuo. Hetkinen, Efesolaiskirjeestä. Jeesuksen nimessä. Jumala on eläväksi tehnyt teidät, jotka olitte kuolleet rikoksiinne ja synteihinne. Niissä te ennen vaisitte tämän maailman menon mukaan, ilmavallan hallitsijan tahdon mukaan, sen hengen, joka nyt vaikuttaa tottelemattomuuden lapsissa. Heidän joukossaan mekin kaikki ennen elimme lihamme himoissa, tyydyttäen lihan ja mielen haluja ja ollen luonnostamme vihan lapsia niin kuin muutkin. Mutta Jumala, joka laupeudesta rikas, on rakastanut meitä ja suuressa rakkaudessaan tehnyt meidät, jotka olimme kuolleet rikostemme tähden eläväksi yhdessä Kristuksen kanssa. Armosta te olette pelastettuja. Jumala on herättänyt meidät yhdessä hänen kanssaan ja asettanut meidät taivaallisiin hänen kanssaan istumaan taivaallisiin Kristuksessa Jeesuksessa, odottaen tulevina maailman aikoina ylenpalttista runsasta armoaan hyvyydessään meitä kohtaan Kristuksessa Jeesuksessa. Armosta te olette pelastettuja uskon kautta, ette itsenne kautta, se on Jumalan lahja.
että tekojen kautta ettei kukaan kerskaisi, sillä me olemme hänen tekonsa luodut Kristuksessa Jeesuksessa niitä hyviä töitä varten, joita Jumala on jo on ennalta valmistanut vaeltaaksemme niissä. Tämä on Jumalan tahto, että me elämämme täällä niin Jumalan tahdon mukaisesti ja odotamme Jumalan valtakuntaa ja sitä Herran omien ylösottua, sitä ensimmäistä ylösnousemusta, ennen kuin tämän maailman tuomiot tulee. Jumala haluaa pelastaa ja lupaa pelastaa kansansa tulevasta vihasta. Meidän pitää nyt ottaa se ilosanoma vastaan, että nyt voidaan täällä päästä kokemaan se sisäinen uusi elämä ja silloin me varjelumme siitä viimeisestä tuomiosta, mikä sitten kohtaa niitä, jotka eivät välitä Jeesuksesta, Kristuksesta, eikä häntä vastaan ota, vaan että kun elämä on tullut, koettu Jeesus vastaan, se on se elämä pyhä henki asumassa ja kun kilvoitellaan loppuun asti, niin silloin me päästään Jumalan valtakuntaan. Ja se on todellisuus, niin kuin tämä Eero Laaksonenkin puhui, että on taivassa helvetti, niin olen myöskin siitä vakuuttunut niin Jumalan sanasta. Mutta myöskin Jumala näytti mulle kerran, että olin tästä olotilasta poissa ja sitten näytettiin se, mitä oli jumalattomien paikka. Näin sen tuli järven ja sitten ne tiesi siellä, joka odotti sinne menoa, ne tiesi sen, että heitä odottaa tämmöinen iankaikkinen vaivan paikka. Ja tiesi sen, että Jeesuksen uskovat ovat menneet Jumalan luo, Jeesuksen luo. Heillä on siellä iankaikkinen elämä, iankaikkinen ilo. Ja heillä on iankaikkinen toivottomuus, tuska ja vaiva. He tiesi siellä. Ja sitten mua lähestyi nuorehko mies ja tulee ja alkaa ilmoittaa mulle siltä etäältä jo, että tämä on kuolemaa. Ja hänellä ei ollut Jumalan rauhaa ja hän sitten ahdistettuna tuska sydämessä siinä sitten toteili tämän, että hän joutuu helvettiin. Ja sanoi minkä tahansa, hän joutuu sinne. Ja Jumala on helvetti ihmistä varten, vaan perkeleillä hän enkeleille, niin kuin Raamattu sanoi. Mutta hänellä on sun mahdollisuus valita Jeesus, mutta hän ei sitä valintaa tehnyt sitten. Aina sen siirti se. Joku oli tärkeämpää, tämän maailman nautinut tai joku muut tekijät, niin hän ei tehnyt sitä valintaa sitten ja sitten hänet kutsuttiin pois tästä elämästä. Ja mulle näytettiin, että se tuli tästä teatraksi niin elämästä pois ja sitten hän toivottomuuden tilassa siinä oli ja tiesi, että hän joutuu sinne helvettiin. Ja sitten mulle näytettiin se pätsi, minkä se meni sitten ensimmäisenä sinne ja se oli kauhun paikka. Eikä sieltä sitten ollut mitään mahdollisuutta enää, kun hän tiesi, että nyt loppui armon aika. Se loppu, kun hän hoidettiin pois armon ajasta pois täältä sitten, niin tämä oli varoittava näky ja sitten sain tulla takaisin. Ja olin siinä sitten yhtenä yönä vuoteella, niin ihmettelin sitten tai kaikkia, mitä olin nähnyt. Ja olin kiitollinen, ettei jäänyt sinne alueelle, missä sain katsella niitä, mulle näytettiin. Mutta sain myöskin sitten sydämelleni varoituksen sanan sanoa ihmisille, että on tehtävä parannus. Että on olemassa taivas ja on helvetti olemassa ja varoittaa tästä, että ihmiset ei synnissä kuolisi ja menisi synnissänsä sinne, joutuisi sinne kadotukseen helvettiin. Jumalan tahto, että kaikki pelastuisi ja saisi uskon Jeesukseen. Ja se, hän tarjoaa sitä, se on vastaanotettavissa. Ja niin jokainen, joka ottaa vastaan, sai voimaantua Jumalan lapsiksi, jotka uskovat hänen nimensä. Ja tämä on Jumalan tahto, että kaikki pelastuisi. Tuntemaan hänet ja totuuden ja sitten pysyä siinä. Kyllä meitä koetellaan täällä, mutta kuitenkin ne, jotka vahvana pysyy loppuun asti, ne pelastuu, joka pysyy Jeesuksessa Kristuksessa. Että tämä Jumalan tahto on tämä elää hänelle ja meidän elämämme, olla erotettu hänelle, pyhitetty hänelle ja sitten elää sitä Jumalan hengen elämää, pyhää elämää. Sillä jos synnessänsä kuolee, niin ei taivaaseen pääse synnessänsä, vaan se pitää täällä kokea se pyhityselämä ja korottaa Jeesuksen tulemusta ja Jumalan valtakuntaa. Jos täältä sitten kutsutaan niin yksitellenkin pois, että olisi valmiina lähtemään täältä ikuisuuteen. Ja silloin ei ole mitään kadotustuomiota niille, jotka Kristuksessa Jeesuksessa ovat.
Siinä on valtava lupaus siinä Roomalaiskirjeen 8. luvun alussa. Että se, mikä taide oli mahdotonta, se, joka koska se oli lihan kautta heikoksi tullut, sen Jumala teki lähettämällä oman poikansa. Synti sen lihan kaltaisuudessa, synnin tähden, ja niin pelastaa tuota meidät, joka uskomme. Ja tämä on Jumalan tahto. Mä en tässä sitten pitempää puhu, tässä on monet oppinut siihen määrättyyn aikaan, että pitää ajossa lopettaa. Ja se ei ole, koska se on vaikeaa se lopettaminen, että on niin kuin lentokone, että täytyy se tehdä se laskukierros ja katsoa, että kuinka se siihen kentälle lasketaan. mutta nyt niin mä koin, että perusasioita tästä olen puhunut ja toivon Jumalan siunausta nyt jokaiselle kuulijalle ja sinä, joka kuulet tämän sanoman, niin Jeesus rakastaa sun kipuisuus sielua, eikä toivo, että sä kadotukseen joutuisit syntiesi täällä. Vaan sinä voit näyttyä Jumalan edessä katumukseen ja parannukseen ja tunnustaa syntisiä ja hyljätä. Ja hän antaa voiman tulla Jumalan lapseksi. Uskot hänen nimensä. Jeesus on ainoa pelastaja. Aamen.